Georgialainen tapa syödä on hyvin selkeä, syödään yhdessä. Supra tarkoittaa lähinnä just semmoista isoa kattausta, juhlakattausta, että jokaisessa pöydässä on varmasti chachapuria, joka on siis tämä juustoinen lämmin leipä. Ja sitten sitä ruokaa tuodaan pöytään niin paljon, että niitä loppujen lopuksi aletaan pinoa päällekkäin. Et harvoin on tilannetta, jossa pöytä on riittävän iso, että siihen mahtuu niin paljon ruokaa, että koko seurojen tarjottavat. Ja se on jännä, sitä tuodaan koko ajan lisää. Eli alkupalat on jo valmiina pöydässä, viinit on valmiina pöydässä ja mennään siihen, aloitetaan saman tien ja sitten sitä ruokaa vaan tulee. Et tämä on georgialainen supra. Ja kaikki jaetaan, eli kukaan ei tilaa nenän eteen itsellensä, vaan että kaikki ruoka jaetaan. Georgiassa syödään näin, että syödään yhdessä.